No niin, ja tervetuloa uuteen Terraria-videoon. Ja me on menossa alaspäin, me olemme aika paljon rahaa. Me olisi ehkä ne kannattanut laittaa tonne säästöpossuun tai mikäli se onkaan johonkin semmoiseen. Joo, eli jos me on menossa alaspäin, koska me haluan vähän näitä, mä olen pakko, näitä oreja. Mä tuntuu, että minä olen varma, me vissiin pysty hakkaamaan tällä. Poralle joo en. Myös sitä vihreätä orea tarvin. Niinku että me saan sen paremman poran. Että me sit kummitus. Mä en aikaisemmin nähnyt tämmösiä. Niin, että me saan sen paremman poran ja että me pystyn hakkaamaan enemmän näitä juttuja. Ja me ollaan jostain laava-amulettia. Että toi teki muuten paljon. Joo. Viime jaksossa jostain syystä noin äänet vähän laakaas. Mä en tiedä yhtään miksi. Mä tos pikaisesti kun tsekkasin mun koneelta sen videon, niin... Niin. Mun koneella se kuulosti ihan hyvältä, että... YouTube taisi vähän sotkea jotain, jos eka kerta. Joo. Täällä ei näytä olevan sitä vihreätä orea. Tässä olisi hallovi. Olisiko täällä alempana? Joo. Siellä on tommonen kolo, ei näy mitään. Hei, tossa on jotain jalokiviä. Me voisin ottaa ne. Ei nyt silleen, että me nyt välttämättä tarvitsisin näitä safiireja näköjään. Mut no, ei niistä haittaakaan voi olla. Joo, me olisi ehkä vähän tänne päin mennä, jos täältä nyt löytyisi jotain. Soul of Light. Hei, tuolla on muuten tommonen, mikä toi on? En mä tiedä, no tommonen rakennusjutska. No, mitä ne on tässä pelissä? No en mietiä tommonen rakennus. Dunkeoni, joku semmonen. Sovitaan, että se on Dunkeoni. Siinä on muuten trappi. No. En ihan kerenny niinku juoksee sit silleen. Slime. Että tuolla on tuota jengi. No eipä nyt mitään hirmu erikoista, mutta tuolla on tommoset partyt, niin mä haluan mennä sinne. Nyt coasti. No kauheita, kun käyttää tätä hammeria just tämmöisessä paikassa, kun sit inventori täyttyy noista seinistä. Kiitos, kun kuolit. Joo. Tää on tänne iso tää pora. Ja kun se on tolleen paikallaan, niin
ei aina niinku huomaa, että hei, siinä on joku blokki jäänyt välistä hakkaamatta, kun sit se tyyppi vain liiku mihinkään sit. Joo. Että noi. Mikä toi? Team. Kuole. Just näin, kun auto meni tosta, että iskä tai äiti tuli kotiin ja pitää vissiin jatkaa kohta kuvaamista vähän myöhemmin. Kun... bizarre. Kun yleensä kun jo tulee kotiin, niin sitten me pitää lopettaa kuvaus, koska nyt tulee heti halu sanoa meille jotain. Ja... joo. Se kuolen. Tuolla jää kauhean läjää noita Soul of Lightteja. Mitä mitä tonne? Kun noi vaan niinku menee tonne tappamaan itsensä. Sitten räppi. Joo, nyt kävi ovi. Kohti joku tulee tänne. Nyt yritän kerätä noita sitten ensin ottaa. Soul of Light. No. Niin, aina me ollaan jostain lavaa mulettia. Niitä on aika paljon. No, meikä tulee kohta takaisin hakemaan noita. Okei, se taisi olla täällä. Tää vähän näyttää siltä ja täällä on joku kaivelu ja mun näppäimet on jumissa. Mun näppäimet on... Häh? Mitä tää? Näppäimet ihan jumi. Ah. No se oli kiva. Joo, tää näyttää tuttu. Au. Meillä on enkat ihan nollissa. Soul of Lightia vaan. Mitäkään tuolle muuten käy, jos toi niinku lentää jostain laavaa? Ei vissiin mitään. Tai aika lähellä se äsken kävi. Joo, ei sille vissiin mitään käy. Noin. Okei. No, nyt niitä trappien kanssa. Nää vaikka tänne päin. Jos toi yks tosta. Sielläkin on tommonen jousi. Tai jousella leikkiä. Se oli lähellä. Mikä toi on? Ja tommonen on sit tuolla. Toi muuten jos osuu, niin me kuolen. Jos ois ollut tulinuoli, me olisi kuollut. Jotain safiireja. No. Niin.
hiekkaa. Pitääkään hauskaa siellä. Dead. Mm. Noin. Mihinkä me tästä menisin? Voisin ehkä kaivaa tänne alas. Just sieltä tämmönen yhden blokin laava välikkö tohon. Okei, sieltä tulee tommonen miekka. Kaksi miekkaa. Nyt... minkään siitä. Ei voi käyttää aseita. Noin. Onks mä oikeet mukaan niin vähissä? Joo. Jaa. No mä nyt aika paljon noissa Soul of Lightia. Mitäkään varten mä muuten itse halusin. Ja olikohan niitä mitä me halusin. Mä vaan muistin, että mä halusin jotain tommosia. Taisi olla näitä. Daufbov. Okei. Okay. Light this. Verbeellä. Soul of Sight. Niin, Angel Wings. Niitä me halusin. Niin, Angel Wings. Mutta meikä tarvii höyheniä ja Soul of Light. Mä olen mitään hajomissa höyheniä. Mä olen muuten kaksi tämmöstä. Okei. Okay. Hienoa. Mädäntyneet kananmuni. Ja sieltä maksa niistä mitään. No, no nyt se ongelma. Mä tsekkaan wikistä yhden jutun. Tai kaksi. Ei. Juodaanpa tämmönen gravitation potion. Ja, ja lähetään liitelee tänne päin. Se on tuplavetävää, kun painaa, niin sain kääntää ton painovoiman suunnan ja... mikä tämä on? No, tää oli helppo. Tää tekee 30+18 damage. En ole varma, pitää kokeilla. Täältä tämmönen. Ja täältä just myös löytyy näitä harpyjä, joilta me haluun tota noita höyheniä. Taisi niitä spawnaa tälleen korkealle. Joo, mut... joo, jatkankin tässä lentämättä. Toi oli aika helppo. Jos löytyisi vaikka toinen. Vaikka ei yhtään tiedä, niin kuin, että mistä semmoisen voisi löytää, niin... pitää vaan tälleen randomisti. Kannus, että löytyy kaikkea kivaa noista leijuvista saarista. Niitä tuli saa... montakaan niitä on maailmaa kohta, minä olenhan varma. Mut tää on muistaakseni Large tai joku, niin nyt kuitenkin muutama tai joku ehkä 5 tai semmonen on. Eipä on näkynyt. Minuutti vielä jäljellä, mut meillä on 5 potionia lisää. Se tekee niinku 15 minuuttia. Se voi kyllä vähän sattua, jos toi loppuu sille ilmassa ja ei huomaa sitä. Ää,
No sit kun toi loppuu, niin me pitää vähän karttaa tsekata, että onko siellä, näkyykö jossain joku yksi pikseli jostain saarista, että se on just ollut silleen, että mä oon kääntynyt, niin se on vähän niinku vilahtanut siellä, jos mä en oo huomannut sitä. Sekkaa. Ei näy vielä ainakaan missään ketään. Moi. Mitä myös sanoin? Yritän saada tuolla tähän losuttua tuohon. Tästä tekee muuten paljon vahinkoa. Shiny red balloon. Okei. Mikäkään tilalla mä olisin tolle ehkä laittaa. Kello ehkä. Taas kellon tilalle. Voin kokeilla. Onks mä saanut yhtään, että höyhentä on me yhden, mä tarvin joku 10 niitä siipiä varten. Myös tuntuu, että ehkä kaikkein paras voisi olla tämä tai mahdollisesti tämä. Me jää hetkeksi tähän vaan chillailemaan. Joo, ei tuolla välillä kyllä ole yhtään saarta ollut. Jos menee vielä tuonne oikealle päin, niin siellä voi olla ehkä yksi. Joo. Mä et käykää tässä keräilen noita höyheniä, mikäli niitä nyt jaksais spawnailla niitä yksiä. Ymmär. Se on kiva. Mä sille äsken kuulin vaan semmosen ihme äänet. Ai. se höyhen. Paljonko me ollaan? Me luisi just 9. Eiku 11. Joo. No sitten niin, että meikä saa tehty nuo siivet, niin me tarviin myös näitä Soul of Nightteja tai Soul of Lightteja. Ja no, niitä saa täältä korruptiosta tai Crimson ihan tää, mutta no sama asia. Taikka sitten niin Hallovista niitä lightteja ja nähän tässä vierekkään, niin... Joo. Jos sais muutaman, koska niitä tarvii sen 20... Oho! Vai mitä se oli? Jotain sinne päin. Minä olen varma, onkohan me lyhtää semmoista. Ja tuun niin kuolemaan. joku tämä hallavi on vähän tommonen pikkune. No myös ehkä tutkia, että niin onko me yhtään liittu larkus. Mut siis kun mä luin tuolta, että niin niitä saa silleen, että kunhan vaan tappaa niitä tuolla. Että sille ei ole mitään väliä, että onko se mobi niinku kuuluuko se tänne. Mutta kunhan se kuolee vaan täällä. Mut no, mitä kaikki mobi täällä on? No just niitä, mitkä spavnaa tänne. Näitä ärsyttäviä herplingejä ja sun muita. Okei. Okay. Ja myös ehkä vähän laittaa valoa tänne. Se voi olla... me vaikka juo vielä. Se voi olla vähän parempaa YouTubelle. No joo, kyllä mä pystyisin editoimaan tai kirkkaamaksi, mutta se on niin... No, se on oikeastaan yllättävän työlästä. Mä just olisin pystynyt juomaan sen.
Joo, no me menen sinne tämän loppuun vielä tappelemaan. Katsotaan, saanko me mitään aikaiseksi. Havaitsin mielenkiintoisen pukin. Täällä kun on maan alla, niin täällä pystyy tälle ampuu tänne ja näkee noit luolia. Ja tuolla on sydän. Mut me ei kyllä en tee sydämellä yhtään mitään, koska no, me ollut maksenkat jo niin kuin noitten sydämen osalta. Mutta, kuten näette, niin yö tulee. Ja uusi yö. Mä oon tässä niinku ofkannut tän yhden kokonaisen päivän ja me ollaan tämmönen Mechanical Worm Consumable Summons Destroyer. Elikkä joo, joku puotti ton. Niin mä haluan käyttää sitä. Mennään varmasti kelloa ja sit mikä se oli. Se myös 7.59 tai joku semmonen niinku, että minkä jälkeen on niinku yö. Että joo. Mukas olikin nyt 7.30. Elikkä laitetaan toi tuohon tilalle. Ja aina mä pitin muuten katsoa, että okei. Miksi minulla on Steamin noin jutut päällä? Cloud in a Balloon. Blizzard. Sandstorm. Fart. Okei. Mä piti yhdistää nämä vielä ennen sitä. Noin. Ja no, heitetään nyt tuonne myös. Mulla ei tainnut olla mitään hyödyllä. Eiku. Toi. Cobalt Shield. Että nyt meillä ei oo knockback. Ja plus se tuo vähän tuota defensiä. Ja mennään tähän. Noin. B. Ja meillä on vähän potio näitä Thorns ja Iron Skin Archeri. Yes. Älä vaan sano, että niin se piti siellä korruptiossa. Nyt myös tuntuu, että se, oho, ei se kuollutkaan tuolla. Myös tuntuu nimittäin, että se pitää siellä. Okei, okay, moi. No toihan oli kivasti tehty. Mä melkein kuolin sen takia. Oikeesti me kuolin ton takia. No, ei me kyllä ole selvinnyt hengissä muutenkaan, mutta toi tuli vähän yllätyksellä. Olikohan meillä toista tommoista? En ole varma. No. Äkkiä penkoon nämä arkut läpi, koska minä en ole täysin varma. Minulla saattoi olla toinen tommonen. Tai sit ei. Järjestely on yliarvostettua. Joo, ei me ollut tainnutkaan olla. Tyhmää. Ihan tyhmää. No me ollaan tämmönen. Vois ajan kuluksi tommosen tässä vielä loppuun hoitasta. Tällä näin. tää alkubossi, tää on niin helppo. Tyt.
tekikö mun 4 vahinkoa? Oho, 7. Mikä toi jo? Demonai. Joo. Ja mulla on näistä torpotio, niin se ei jotain vahinkoa ihan siitä, mutta... no otetaan se tällainen. Noin. No joo. Se ei mennytköhän niin kuin me kuvittelisi. Tai no, no joo, kyllä me tiesin, että se on aika silleen paha, mutta kuoli vähän kuitenkin jääkkiä. Mä olisin ehkä miettii vähän uusia armoreita joskus. Mut joo, niin kuin aina, muistatko pitää kommentoida niin edelleen. Heippa!